Hei, se toimi! Hyi! Minnekä päin tässä nyt pitää lähtee? Minä tiedän, Jussi, apua! Ei vittu! Jussi! Juokse, Janne! Minä kuulen ne, Jussi! Juokse! Jussi, missä ne on? Missä ne on? Mitä vittua, mitenkä sinä selvisit, Joni? Ei pelota, pisti JPG. Ei! Mene pois, joku! Ihan saatanasti joka puolella. Minä vaan lähdin juoksemaan, niin joka vittu puolella tulee vastaan. Ovi! Nyt! Ei vittu, apua! Ja seuraava mappi. Niin, ja seuraava mappi suoraan tästä. Kellaan vielä kerran. Niin, no kun tää on vielä... Kyllähän 93 saadaan tapettua. Ei helposti saa 93 flashpoundia tapettua pistooleilla ja puukoilla. Pistooleilla ja puukoilla. Heillä on Earthillä. Ei mitä helvettiä. Apua, mitä minä tein? Hei, nyt ollaan sentään farmissa. Meillä on jopa chance kuolla heti. Mitä minä tein? No. Painatko Eskiä? Tai F10? Eskiä, kiitos. Pane kardi. En minä voi, kun mulla vielä lataa. Mitä? Oisti sinä paska. No. Vieläks sulla lataa? Nyt on ihana mappi. Minnekä päin tästä nyt pitäis lähteä? Mennään latoon. Noita limut pois. Mennään latoon. Janne, älä pysähy! Mennään latoon. Ei mennä! Kyllä muuten mennään, ja nyt hitsataan sitä vittu ovea koko ajan kiinni. No niin, mut kun ne tulee molemmista päistä. That's what she said. Nyt sisään! Onko tässä molemmissa päissä ovet? Miksi tää ovi... Apua! Tule nyt sisälle! Miksi tää ovi kiinni? Apua! Hitsa. Nää menee Jussin kanssa tänne väksi. Ei, no täällä Jussi! Apua! Jussi! Jussi, onks ovi? Ovi! Jussi! Ovi auki! Ei vittu, ei tässä tule mitään! Jussi! Minä kuulen! Juuska! Jussi, varo yksi rakee sun perässä, juokse vaan, älä kato taakse! Jussi, älä kato taakse! Ei kato! Jussi, käy ympäri! Ei, minä en päästä tämän... Ei! Mitä vittua? No vittu, Nyt vaan juoksee ihan vituusti joka puolelta. Now you're a hero, you managed to beat the whole damn game. We're happy you made it, but how are you gonna spend